Sä et paina kuin joku 54 kiloa. 52. Tuo. Siellä olisi kärppäjengiä ja vähän ne kaipaisi pienenlaista pöllyytystä. Niin, tervetuloa tähän Sikla somesarjan pariin. Mä oon Eemeli ja ollaan tänään menossa katsoa tätä Kempeleen Linnakangas-salia ja tsekkaamaan, että minkälaista tämä liikuntasali-meininki tänä päivänä on. Että tämä Kempeleen Linnakangas-salihan on vähän tämmönen monipuolisempi liikuntasali, että se ei ole pelkästään liikuntasali, että siellä voidaan tehdä tai voidaan järjestää muun muassa konsertteja ja se toimii kempeleläisten tämmöisenä yleisenä kohtaamispaikkana. Ja kyllä ne tosiaan nykyisin aika hienon näköisiä rakennuksia tekee näistä monitoimihalleista. Ja oli kyllä ihan hienon näköiset puitteet tuolla jääkiekkopuolellakin koulun yhteydessä. Että olisi kyllä mukava pelata tosiaan lätkää sarjatason. Ja Emeli Laitinen tulee oman maalin takaa, tulee keskelle ja tulee semmosella vauhdilla sisään ja vetää suoraan yläpeltiin. Mä soitan Kärpille jollekin. Siellä lepää, uskomaton. Kenenhän numero se oikein löytäisi? Täytyy kaivaa jostain. No niin, Eemeli tässä, morjesta. Miten onnistuisiko tänään tulla pelaa lätkää tähän Linnakangas-talon ulkojäille, että voit vähän kokeilla, että minkälaisia pelimiehiä te oot. Nähdään tuossa liikuntasali pääsisäänkäynnillä. Täällähän se Emeli on. Moro. Morjesta. Hirveän kokoinen, joo. Terveys. Löysitte perille? Joo, mitä me tultiin tänne tekemään? Katsoa tätä hienoa Kempeleen salia ja tekemään pikkusen liikunta-aktiviteettia näiden koriksen ja säbään ja tietysti lätkä kanssa. Kyllä. Katsotaan, että kumpi vie tuossa pihamaalla sitten, niin otetaanko me ylärimakisa vai mikä me siinä on? Me voi ottaa sekin, me voidaan pelatakin, katsotaan. No niin, ennen kuin lähdetään kierrokselle, niin pitäisikö meidän katsoa, mitä noilla köysillä pystyy tekemään, että kuinka ylös siihen pääsee kiipeämään? Kävikö äijät olla metallissa asti silloin, kun nää... Ei sentään, kun tuohon, no itse asiassa pari vetoa vaan vedin tästä ylöspäin. Okay. Tämähän on oikeesti, kato, sä et paina kuin joku 54 kiloa. 52. Joo, mulla on 92. Hyvä jumala. Tiedät sä paljon enemmän, siinä pitää olla meinaa habaa, että ukko liikkuu. Aika monta. Pelee kyllä käsi. No niin. Joo, ei tästä tuu, kato mitään. Ei se nyt ihan lähti. Kyllä se ylipaino ei ole ylivoimaa tässä lajissa. Ylipaino on ylivoima. Se on yleensä, mutta tässä ei ole. Kyllä. Tää ei ole pelkästään niinku liikuntahalli, että täällä pystyy oikeasti tekemään niinku lähestulkoon mitä tahansa. Kato heti kesken. Jalka tästä johonkin niinku tänne näin. Pitäisikö meidän käydä kierroksella tuolta ylhäältä, katsottaisiin vähän miltä tää näyttää tää sali ja näin poispäin, niin nähtäisiin pikkusen paremmin tätä kokonaisuutta. Joo, ilman. Joo, kyllä. No niin, täällä on tämmönen VIP-katsomot täällä ylhäällä. Tässä on niinku jokaisessa loossissa on oma valkokangas tuolla ja tässä on projektori tässä takana. Että tähän voi periaatteessa 3 eri videoteatteria saada tähän liikuntasaliin muun muassa. Ja täällä on tosi hyvät audiojärjestelmät ja muuta sellaista, että nämä on niinku tosi monikäyttöinen tämä tila, että tämä ei ole pelkästään niinku liikuntahalli, että täällä pystyy oikeasti tekemään niinku lähestulkoon mitä tahansa. Mitä olette mieltä tuosta, kun katsotte tuota kenttää, että montako kertaa siinä pitää katsoa, että millähän rajoilla sitä aina milloinkin pelataan?
Niin, tuossa on korisalue, sitten on onko nuo sulkapalat? Tennistä ja... Näitä semmoiset on tennistä. Säbäkämppäkin on. No niin, eiköhän meillä nyt pitäisi sitten alkaa lämmittelemään sitä ulkojää treeniä varten. Joo, miksei. Otetaanko me eka säbää vai? No, otetaan me säbää tässä. Otetaan me lätkä vai säbää aloitus. Mitä eronia? No, säbää sitä pallon paikalla ja taseen voi tulla tiputtaa tähän, jos me otetaan lätkällä. Kumpaa sä haluat, sä oot parempi? No, jääkiekkoilija mä oon. No niin, mennään sillä sitten, niin sulla on jotain mainitsi. Se oli nopea. Otetaan me sen ylärimän kisän. Otet. Kuka saa ekana? No niin, otetaan sillä. No niin. No ihan ok yritys. Tai siitä. Hyvä veto olisi ollut muuta. Ai sä teet sellaisen. No se on sun ylärimä. Eiköhän vaihdeta tohon korikseen, kun ei tästä näköjään teiltä mitään tästä. Se on keskellä. Pitäisikö meidän vähän venytellä, että saat vähän auki noita vanhoja vetreitä lihaksia? Me ei oo kertukaan näitä vähän niinku tehtiä, ei sit mitään tullut silloinkaan. No nämä on tällaisia, mitä me tehdään yleensä ennen peliä, niin koitetaan tällainen ihan perus takareisivenytys, eli tänne vaan. Riittääks tämä näin? Se on niin lyhyet jalat, että Mikä seuraava? otetaan tälle, että jos otat tuoltakin ja sitten Sit samalla. venytät tonne. Tää tuntuu No eihän tää nyt oo sitten. Niin. Tää vaatii vähän tasapainoa. Tosi nopeasti pitää tehdä, että pystyy. Näinkö? Tää on ihan rauhallinen liike, kun No ei meinaa pysy pystyssä. niin se... Laitat kädet näin ja sitten Jalka tästä johonkin niinku tänne näin. sen käden lähelle. Minkä tämänkö? Eihän se sinne voi mennä. No kyllä se vaan voi. Ei, no liikuttaa kättä tänne No lähelle. maha ees. Tähän tästä tuli. Kyllä mua on varmaan soitettava apuja tähän hommaan. Siellä olisi kärppäjengiä ja vähän ne kaipais pienenlaista pöllyytystä. No mitä tää pitäisi venyttää? Pakaraa ja mulla ainakin tuntuu vaan, että se on lonkiseen polviset. Mulle ei tunnu missään. Jos ei yhtään lihasta, niin Täh? sulla ei yhtään lihasta mitään venyttää siellä. No lähdetäänkö tonne jäälle? Käy laittaa kamppeet niskaan. Eiköhän mennä. Tähän tästä tuli. Kyllä mua on varmaan soitettava apuja tähän hommaan. Morjesta Jari. Sais Olli tulee sun kanssa tänne Linnakankaan kaukalolle tästä. Meinaa olla tän lätkänkaan melko haastava tilanne. Moro Emeli. Tänne Moro. piti tulla. Kyllä, nyt on oikea meistä löyty. Siellä olisi kärppäjengiä ja vähän ne kaipais pienenlaista pöllyytystä, niin meidän pitäisi jonkunlainen suunnitelma tehdä, että miten me Siklan niin kuin miesvoimalla piestään nuo kärppien pojat. Eikäs siinä, tuottaa sun. Pistääkö me Emeli maalle? Onko mä kaikista isoin, niin peittää eni. Pelataanko jo? Ihan mieletöntä. Otetaan ylärimakisa tähän. On ne kovia jätkiä. Mene sieltä tuonne puolelle. Oho! Mä pysyn sen mailla kuumalan kädessä. Loppitaanko eka? Kaveri on heti jäätynyt. Älä nyt! Polve on ne hulluja.
on ihan liian raju. Ei! Mitä? Tää on ihan liian rajua. Ihan mieletön. Voitattiinko me Jari tää? Voittiko ne? Herran Jumala. No niin, 3-2 päättyi peli. Mä en vaan muista, että kummalle se niinku päättyi. Päättyykö se meille vai teille? No sano itse, sä teet sen ratkaisun maali. No joo, no sit se päättyi meille, niin teille yksi mahdollisuus vielä, että otetaan ylärimakisa tähän. Käy. Joo, saadaan revanssi tähän. Kyllä. Oliko heti? Oliko takaraut? Takaraut. Oliko heti? What? Osuu. Ei koho. Nyt meni. Oli. Menikö? Oliko takaraut? Kuinka lähellä se menee? Ei osunut edes tullut. Kiitos peleistä. Hyvät pelit. Kiitos saatiin. Kiitos. Huhhuh, on ne kovia jätkiä. No mitä ootte mieltä? No ammattimiehiä. Lähdetään käymään tuolla Raahessa kattoo tuota meidän uutta Saloisten koulua. Vasen laita hyökkää ja syöttää se tänne. No mulla on kesälomat pitämättä, niin soitanko mä tammi-helmikuuksi sut töihin? Huomio. Oppilaat sinne liikuntatunnille. Niin kyllähän niin ykkösasia niin meillä on tämä oppilashuoltoasema, että saa valita tehdä porukassa. Niin Joo. se on ihan oikeasti sitä nykyaikaa.